hyvin harvoin. Pääsääntöisesti on niin, että se haetaan apteekista se lääkekuuri ja sitä säilytetään kotona ja se on yleensä vanhempien valvonnan alla, mitä nuoremmista ikäluokista on kysymys. Tietysti kun on jo 17-18-vuotias, niin silloin varmaan on niin, että on paljon itsenäisempää se lääkkeenotto. Hyvin, hyvin harvoin on tilanne, että täytyy tulla hakemaan poliklinikalta tai sairaalasta sitä lääkettä. Muulloin kuin päivystystilanteissa tietysti. Tämä on hyvin tärkeä kysymys, koska nuoret usein ajattelee niin, että kun heidän toimintakykynsä paranee ja oireilu vähenee, niin saattaa ajatella, että okei, me jätän tämän omiin päin tämän lääkkeen pois tai vähennän sitä annosta tai otan vaan joka toinen päivä. Ja voikin olla niin, että ei olekaan enää riittävää lääkehoitoa sitten ja nuorelle palautuu ne oireet paljon nopeammin. Tavallaan uusiutuu se sairaus, jos sitä mennään muuttelemaan omin päin. Sitä lääkeannostelua tai varsinkin, jos se niin kuin lopettaa ilman lääkärin kanssa sitä, että siitä on sovittu. Kaikki lääkehoitoon liittyvät kysymykset sopii aina hoitavan lääkärin kanssa. Annostuksien muuttamiset, kuinka pitkään käytetään ja niin poispäin. Eikä omin päin saisi mennä. Ei myöskään vanhempien ajatella, että he voisivat sen lääkehoidon päättää, että miten nuori sitä käyttää. Vanhemmat on silleen tärkeitä vielä nuorilla, että ne usein valvovat, ne huolehtivat siitä, että nuoret sitten käyttää niitä lääkkeitä. Joskus käy niin, että nuori ei suostu vapaaehtoisesti ottamaan ja pitää suussa ja syljeksiä pois lääkkeen. Ja aika nopeasti he kyllä näkyy sitten nuoren voinnissa, jos näin sattuisi käymään. Jos nuori ei suostu sitä lääkettä ottaa eikä ymmärrä sitä, että lääke on myös välttämätöntä, niin kyllähän se vaikea on. Ei enää nuoruusikäisille niin oikeastaan voi väkisin lääkettä suuhun työntää. No jossain tilanteessa sitten on tietysti niin, että jos joutuu sairaalaan ensiapuun tai muuhun, niin siellä voi syntyä tilanne, jossa sitten sitä lääkettä joudutaan laittamaan esimerkiksi suuhun väkisin tai sitten antamaan injektioita, mutta ne on hyvin, hyvin harvinaisia tilanteet. Normaali käytäntö on se, että nuoren ja vanhempien kanssa puhutaan niin kauan siitä lääkehoidon merkityksestä ja yritetään saada heidät ymmärtämään, että tämä on osa sitä hoitoa ja että meillä on tämmöinen käypä hoitosuositus, joka määrittelee sen, että lääkehoito pitää olla tässä, että me ei voida niin kuin tavallaan toimia vastoin näitä käypähoitosuosituksia, jotka on maailmanlaajuisesti tavallaan annettu. Tämähän on sellainen yleinen ajatus nuorilla, että ne lainaa ja ottaa toisiltaan erilaisia tavaroita ja jopa joskus sitten näitä vaikkapa nautintoaineitakin. Mutta lääkehoidossa on se, että ne on yksilöllisesti suunniteltuja ja ne annostukset on jokaiselle niin kuin henkilökohtaisia. Ja niinpä sitten, jos niitä nuori menisi vahingossa lainaamaankin tai toinen nuori ottaa, niin saattaa tulla ikäviä yllätyksiä. Sehän voi johtaa siihen, että joutuu hakeutumaan ensiapupoliklinikalle lääkeainemyrkytyksen takia. Ja jossain tilanteessa, kun nuori näin toimii, niin siellä voi olla sitten taustalla jotain muuta. Voi olla, että nuorella on ehkä sitten jo itsetuhoisia ajatuksia, itsemurhaan liittyviä mielikuvia,
ja sitten otetaan niitä lääkkeitä ylemmäärin tavallaan yliannostuksena tarkoituksena, että siihen oloon saataisiin helpotusta tai jopa sitten on kuoleman toiveita. Ja tällaisia tilanteita aina silloin tällöin esiintyy. Tietysti on joskus tilanne, että lääkeainetta ei muista, onko ottanut, niin joutuu sitten miettimään, että ottaako sen toisen, onko parempi ottaa silloin se lääke varmuuden vuoksi, jos ei sitä muista, vai jättääkö sitten väliin. Miltei pääsääntöisesti niin kuin pitäisi toimia niin, että jos ei sitä muista, niin varoa niin, että ottaisi sitä lääkettä liikaa. Monet psyykelääkkeet on sellaisia, että niissä ei tavallaan tämmöistä väärinkäyttömahdollisuutta ole niin, että väärinkäytöllä ymmärretään sitä, että sitä käytetään sillä tavoin, että siitä saadaan päihdyttävä vaikutus tai yhdessä jonkun toiseen kanssa päihdyttävä vaikutus. Niin tällaisia lääkkeitä hyvin harvoin määrätään nuorille. Monet psyykelääkkeet on sellaisia, että niiden lääkehoitojen aikana tarve esimerkiksi päihteiden käyttöön selkeästi vähenee. Ja esimerkiksi jotkut mielialalääkkeet on sellaisia, että niiden kanssa käy niin, että alkoholimäärät pienenevät ja niin poispäin. Käyttökerrat vähenee. Sillä tavoin niistä on merkittävää hyötyä sitten myös tälle ryhmälle, jolla saattaa olla sitten jo vakava päihderiippuvuus kehittymässä.